Noni Markku, Rive. Siellä on yksi messifani. Pitäisikö he meidän arpoille tämmöstä? Can I try? Hei! Huomenta. Kävin tossa pikku aamukäppäilyllä normaali tapa ja nyt vähän aamupalaan naamariin. Mitäs tähän sanotte? Tässä on nyt oiva esimerkki mukista ja aamiaista, jotka voi aiheuttaa ihan perheriitoja, menee välit poikki, ystävyyssuhteet kaikki. Joisitteko tästä vai ette? Se on kyllä hauska joka kerta. Yksi vähintään. No, yritti päästä pakoon. Puolukka aamupuuro, se ei jotenkin. Ei kyllä natsaa. Siinä taas aika meitsin normi aamupala Powerhouse Porridge, pikku vitskut siihen. Totta kai ihan trophy wifena. Niin, tai siis, otetaan sun uudestaan. Niin, ja sit vähän vitskua tosta noin pokaalimukista ja tänään otin rellumukin ihan vaan. Jakaakseni mielipiteet. Ja totta kai yrityksemme arvoin kuuluu vahvasti niin kun ystävällinen työilmapiiri ja arvostamme jokaista sellaisena kuin he ovat. Ja... No niin hei, hommiin nyt siitä. Täällä. No joo, kyllä. Voisin sanoa näin, että meillä on täällä ihan mahtava porukka. Viihdymme hyvin yhdessä kyllä täällä. Ja... No niin, katsotaan vähän mitä uutta täältä oikein löytyy. On nimittäin monenlaista. No, kuten pääs näkyy, lähdetään vaikka tästä liikkeelle. Sporttilätsä. Ihan rehellisesti sanottuna voi sanoa, että ehkä paras sporttilätsä, jota on ikinä päässä pitänyt. Mä oon käyttänyt tätä lätsää varmaan siis 10 kertoi. Ollut lenkeillä, siellä sun täällä. Hionnut eilen viimeksi pesin tän lenkin jälkeen. Tosi laadukas tuote. Suht minimalistinen logo löytyy tosta. Sama homma myös takaa. Hyvä lätsä, voin suositella. Lisää uutuuksia. Toistoi, Active Sukat, 3 päkki. Miten, onko tupakkia? Nyt te varmaan hiffaat, tää sama pahvi, 3 päkkiä, 3 pack. Sä saat potkut tämmöisillä äijillä saman tien. Sitten nämä, todella kova. Toistoi, Lightspeed, aurinkolasit. Nää itse asiassa sold out, ihan just tässä on enää mitään jäljellä. Video tulee pihalle, niin ei välttämättä enää ole jäljellä, mutta pitäisiköhän meidän laittaa yksi arvonta? Ihan älyttömän kevyet, kestävää matsku, eli ei me siis miksikään vaikka miten venyttelee. Nää pitää haluta saada rikki, jos ne oikeasti saa. Ja yksi kova juttu, ainakin itselle, täällä on tää takana säädettävä, tää nenäsilta. Eli pystyy omaa tuulenhalkojaa mukauttamaan sit se. Kuten sanottuna on pian sold out, lisää on tulossa ja on tulossa myös 3 uutta mallia. Ja sit totta kai normikrippissukat nyt rullaa. Yli 10 Intersporttia tasaan tarkkaan edes muista. Stadiumissa, verkossa, Suomessa ja Ruotsissa. Team Sportti, jota aika monta. Suomen Foodis maajoukkojen verkkokauppa, padelihalliin. Pitäisikö he meidän arpoille tämmöstä? Laitaanko yhdessä arvota? Häh? Kun lähdetään laittaa ilmasta kamaa, niin meni pahvikin mykäksi. Sukat, lasit, ei makia maahan täydyt. Jollekin onnekkaalle lähtee kommentoida. Ai niin, otetaan, hei joo, se on mulle hyvä taas se poistettiin se näysi. Ihan hyvä kun huomasit, että tää oli muuten paha, jos taas tullut tuohon. Ensimmäinen vaihe, lämmitä uuni 200 asteeseen. 2 ruokalusikallista kaakaa. Se on 3 desi alkuun. Toistoi arvonta, tilaa kanava, pistä peukku tälle videolle ja kommentoi, toistoi tuohon kommenttikenttään. Oot mukana arvonnassa. Eli lasit ja grippisukat. Ihan kova paketti. No me itse asiassa tästä suoraan tuohon Olympiastadionille tapaamiseen ja se on se hyvä puoli tässä kun on tämmönen urheiluvaikuttaja, niin voi painaa vaikka shortseissa ja vähän ikisestä teepaidasta tuohon. Mutta rento hölkkää, tarkoitus ei ole nostaa hirveästi sykkeitä, vähän jopa semmoista ehkä palauttavaa tekemistä tähän päivään. Final bossi. Ja vaikka miten Cheekki ja kumppanit sanoo, että timantit on ikuisia, niin tuommoista köydässä, kun siinä on niitä palluroita, jos oikein puristaa tuohon jalkojen väliin ja lähtee äkäseen laskeutumaan, niin voi sanoa, että on entiset timantit siinä kohtaa. Matala sykkeistä piti olla, mutta minkä mä itselleni mahda. Hey man, can I try? No worries, no. Oh man, that's pretty nice. Thank you. Nice to meet you. This isn't a practice place in the winter. Yeah, I know. It's too cold. You're gonna freeze your fingers. Hei, siinä oli hyvät jamit. Noni Markku, Rive, nää kavereiden kesken. Ei muuta kuin hei, puhelua vaan. Täällä on linjat kuumana. Ensi pelissä aivan valmiina kentällä. No niin, ja totta kai säädönmäärähän vakio. Suunnitelmin muutos, ei mennäkään tapaamiselle Olympiastadionille. Siellä on huomenna joku PMMP pelaamassa. En tiedä, onko se sitten jotain Nations Leaguea tai jotain huuhkeilla helmareilla, kun mikä jengi se oikein on, en tiedä. Mutta eiku hetkonen, hei nyt löytyy oikein meistä.
siitä. Joo, ei jatka matkaa, vaan ei riitä. Mitä? Ai ei riitä vai? Ei riitä. Sitten vähän evästä mukaan tämmöisenkin päivinä, kun on vähän menoa sinne sun tänne, niin täytyy pitää huolta siitä, että syö, juo tarpeeksi. Liikkumista kaiken maailman hääräystä tulee kuitenkin sen verran paljon, että täytyy pitää siitä puolesta hyvä huoli. Riisiä, chickenia, salaatti, kurkkua. Vähän voi vetää kuormastakin, tomaattia, vähän tämmöstä habanero soossia. Tää on jees. Siinä on aika hyvä takeaway-boksi. Noniin, nyt on saavuttu Seutulan kentälle. Keimulan kaiku, pojat 14. Game ready, ilme päälle, ei muuta kuin let's go. Ensimmäiset pelaajat onkin jo paikalla. Mites lähteekö ATV sieltä? Taitaa lähteä. Noniin, hei, mitä kuuluu? Heittäkää parit C-tuuletukset heti kameralla. Antakaa. Vielä kerran. Siellä on yksi messifani, ei lähde C-tuuletus, ymmärrettävää. Snurtsikenttä ja kaikki. Aika hulppea, te ette välttämättä edes ymmärrä, että miten hieno tilanne tää te olette päässyt oikein nurmikentälle. Pistää he hyvät treenit käyntiin, opetellaan vähän uusia kikkoja, mä höpisen alkuun. Mä käyn hakee pallot kanssa tosta. Niin. Miltä kuulostaa? Jaa. Hyvä, loistava. Hopi, sanottiin sieltä. Noniin, hyvä tsemppifiilistä päälle ja treenejä vetämään. Käydään he kattoo, mikä tuolla on meininki. Terve! Täällähän on kaikki valmiina, jengi on innossa. On, täällä on siis, miten se nyt sanoo, pelaajaennätys tänään. Pelaajaennätys, no miten sattukin? Arvatkaa, kuinka monta matsia me voitettiin siinä 1,5 vuoden aikana? 3, lähellä? 0, ihan oikein. Pyöreä 0, paitsi hei anteeksi, yhden kerran tuli tasapeli, mut mä olin silloin kipeänä. Vaikka se ensimmäinen matsi, mihin mä menin, kun mä en ollut missään treeneissä käynyt, niin oli varmasti ylivoimasti huonoin pelaaja koko kentällä. Ei sit tullut yhtään mitään. Ei jäänyt varmaan hirveän hyvä fiiliskään, mutta sit joku semmonen futiskärpänen jostain lenteli, puras tonne korvan taakse ja sit mä innostuin ihan hirveästi treenailemaan. Mä katsoin, kun vähän vanhemmat kundit osas pomputella palloa ja mä halusin opetella samalla tavalla ja mä lähdin opettelemaan kaikenlaisia erilaisia temppuja, että miten niitä tehdään. Ja siitä se homma oikeastaan sit lähti. Ja mä oon aina rakastanut myös potkia palloa, treenata kaikki erilaisia potkutekniikoita ja muuta. Joo. Kuinka monta seuraajaa? En mä tarkkaan tiedä, sekään ei oo semmonen juttu, että sitä nyt niinku haluu kyttää. 200 miljoonaa. Ei oo ihan niin paljon, miljoona pari puuttuu siitä. Mutta se on myös semmonen juttu, että se ei oo niinku itsessään niin siisti juttu. Sitten jossain vaiheessa siihen ihan niinku tavallaan tottuu siihen hommaan. Että mitä vähemmän niitä seuraajia on, niin sitä enemmän sitä kyttää koko ajan, että tuleeko niitä lisää. Mutta en mä tänä päivänä juurikaan tee sisältöä sen takia, että mä nyt saisin vaan seuraajia lisää. Se ei oo mikään elämän siistä juttu, että on paikka paljon seuraajia. Annetaan Aleksille pieni! Just noin. Sitten mä pyörän. 4. Eli pikkusen joustetaan jaloilla ja jalat menee pallon alta. Mä onnistuin! Lähdetään tekemään. Hyvä, nätisti. Loistavaa. Hyvä, lähellä. Oi, siinä tuli kans hyvin. Todellinen klassikko, El Classico voisiko jopa sanoa, Rainbow Flick. Mä sanoisin, että tää voi parilla eri tapaa tehdä. Kato vähän helpompi ja vähän vaikeampi. Ohjataan pallo tolleen noin. Ei ota mitään kantaa, jos enkin nyt lähtee pelissä kokeilemaan. Pesen käteni täysin tästä. Tää enemmän vähän semmonen koulun pihalla, vähän semmonen streettiskilliä. Nyt hei, koulut on taas alkanut. Vanhasta kunnon aapisesta tuttu T-kirjain. Kyllä pitäisi tietää tässä kohtaa, no totta kai te tiedätte. Tohon tulee teen ensimmäinen viiva noin, kantapää kiinni palloa ja tänne näin sisäsyrjä tiukasti tohon kiinni palloa. Jos mä oon ihan tälleen suorassa, pallo jää auttamatta tonne mun takapuolelle. Mä lähden nojaamaan, nostan takajalalla palloa, sopivalla hetkellä päästän irti ja sit mä koitan tän etumaisen jalan kantapäällä osua palloon. Sit kuuluu semmonen napsahdus ja se lähtee sinne. Mä tuun jeesaa kierrelään ja katsotaan, että kaikilla lähtee onnistumaan. Hyvä. Onks video päällä? On. Asiallista. Hyvä, kyllä. Noniin. Aleksi saatiin hovikuvaksi. Eikö sulla Aleksi? Joo. Eli Around the World. Tämähän tulee siitä, että maailman ympäri, näin niinku Lontoosta suomeksi. Pallo kuvastaa tässä tätä maapalloa, jalka menee siitä ympäri. Around the World, maailman ympäri. Ja siitä mä oon vähän läppä heittänyt futista maailman ympäri, kun on tuolla noin ympäri maita ja mantuja näin tehnyt. No joka tapauksessa. Kuitenkin se voi tehdä tonne suuntaan, noin. Tai sitten voi tehdä tonne suuntaan. Tai sitten voi tehdä 1, 2. Ui, kiitos. Se on hauskaa, kun oppii eri temppuja, kuten vaikka aluksi ATVn ja sitten toisen, eli HTVn. Niin sit niitä voi yhdistää tuolta ja tuolta noin. Yritetään saada samaan aikaan. Tosi hienosti meni kikkailut. Nyt voidaan katsoa vähän erilaisia potkuja. Mitä potkuja teillä tulee mieleen? Knuckleballi, laakapallo, sisäkierre, ulkokierre, Roberto Carlos, joo se on aikamoinen veto onkin. Rabona, se on ihan hullu. Rabona, tiedättekö te Rabona? Tolleen noin, kokeillaan vähän Rabonaa.
Ja nyt sitten täällä on vanhempi, niin mä haluan kysyä, että toivottavasti kaikilla on autovakuutukset kanssa kunnossa, että saattaa knuckleballi on semmonen, että saattaa lähteä. Että se menee tuolta yhtäkkiä. No sitä mä just meinasin, että se saattaa kiertää. Knuckleballi on parhaimmillaan silloin, kun pallo ottaa mahdollisimman vähän kierrettä. Tulee niin sanottu dead ball. Kuten huomasitte, niin pallo tekee semmoista pientä liikettä. Siinä oli hyvä esimerkki, vaikka itse sanoinkin. Knuckleballissa siinä on just se idea, että kun se pallo pysyy tolleen paikoillaan, niin se tekee silti jostain. En ole ollut fysiikan tunnilla hereillä. Tässä huomataan. Mä en tiedä mistä se johtuu. Joku johonkin kommentteihin joskus kertoo. Sinne voi joku viisastille taas kertoa mistä se knuckleballi johtuu. Tätä voi tehdä myös baseball-heitoissa, mutta pallo lähtee tekemään semmoista arvaamatonta liikettä. Se on tää semmoista kunnon YouTube-matsku, Eurosport-matsku. Näyttää hyvälle, kun se onnistuu. Siinä oli kans, huomasitteko te, kun se teki semmoista liikettä siinä? 2, 3, Hala Madrid. R2 pohjaa, katti eteen, X, ympyrä. Olisiko siinä ollut powershot? Ehkä siinä oli. Kannatti tulla tänäänkin, sai uuden puhelimen. Tärkeä kysymys. Huuto. Onks keika varmaan on huuto, eiks niin? Valmiina? Joo! No niin, nyt pitää kuvitella se, että me ollaan 10-0 ollaan voitettu Peppi tossa just äsken, niin sillä fiiliksellä. Okei, ootko valmiina? Joo! Kolmosella. 1, 2, 3!